Get the fuck out of here!
Otan meidän viimeinen, teitä semmoinen on mansikkakakku. Mä kysyn Neko, haluatko kaikki, että mä lopetetaan? Ei halpa. Ei tyttö pitää. Et laittaa. Sit Nemo vielä. Rupan ei välttämättä muistu, mutta koitu vaan kuitenkin, kun ollaan muutenkin niin huono. Eikö se ole kitaraa? Thank you.